Ja me näytämme nyt teille kansainväliset käsimerkit. Ja ensimmäinen käsimerkki, se menee näin. Ja suomennettuna tämä tarkoittaa, hei neiti siellä, voisitteko lainata minulle kolikkoa parkkiautomaattiin? Ja seuraavaksi käsimerkki numero 2. Tämä on hyvin tunnettu kansainvälinen merkki ja se tarkoittaa suomennettuna neiti. Minulta meni polkupyörän kumirikki, olisiko sulla lainata pumpua? Ja viimeisenä kansainvälinen käsimerkki numero 3. Aivan oikein. Tämä on suomennettuna seuraavaksi. Neiti, voisitteko tulla harjoittamaan kanssani vauhditonta pituushyppyä? Näin siis kansainväliset käsimerkit. Pankaa ne mieleen, kiitos.